Reinon silmissä paloi kiihkon hehku. Hän katseli tuota ihanaa näkyä, tuota nuorta jäntevää vartaloa, hänen haaveittensa kohdetta. Reinossa paloi tuli, jota ei voinut sammuttaa. Reino oli odottanut tätä hetkeä kauan. Monta pitkää unetonta yötä Reino oli haaveillut siitä, kuinka se tapahtuisi. Kuinka hän ottaisi nuorikkonsa rajusti, kerta toisen jälkeen. Reinon käsi lähestyi kiinteää reittä ja alkoi kulkea sitä pitkin kohti hekumaa. Heidän ruumiinsa alkoivat värähdellä, kuin jokin magneettikenttä ympäröisi heitä. He katsoivat toisiaan hetken. Sitten sanomatta sanaakaan alkoivat suudella toisiaan kiihkeästi. Ja silloin Reino tunsi, kuinka myös Jorman elin alkoi jäykistyä.